Kiitos. No niin, hei, kaunis kesäpäivä ja tässä on hyvä hetki muistella vähän menneitä. Se taitaa olla reilu 10 vuotta, kun allekirjoittanut täällä lavalla 15-16 kesäisenä. Mä olin ensimmäisen kerran nyt Bosnian kandissa. Aivan mahtavaa. Kuka tarjoaa vähän? Kävin tuolla yläkerrassa parkurissa, kun se tarjoaa. Janna, tulee tuolla pitkällä. Soittakaa sinne. Täällä on live-yleisö tämän kameran takana. Come on.
Jee. Seuraava kappale. Runaway Train. She was born to be on the road without a sign of happy home. For back who is only what she fears. No man tied her down. She is a runaway bride. Run, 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 runaway bride. She is a runaway bride. Kai se teille välittyy tuo musiikki täältä vähän kauempaakin. Näissä maisemissa meikäläisen silmä lepää kyllä. Kesäinen järvimaisema, niin ei paljon muuta tarvii. Tää keli on jotain ihan uskomatonta. Ei pitänyt olla mikään hirveän kylmä, tai siis lämmin päivä. Kyllä täällä päälle 20 astetta on lämmin päivä. Aivan mahtavaa. Oikein just tuommoinen vene. Tuommoinen tai tuommoinen vene kuin vene, vaikka tämmöinen. Olisi niin mukava tuolla vesilläkin olla. En omista. Jaha, tässä kai sitä lähtee takas tuonne musiikin pariin. Unnukka vierasvenen laituri. 10 euroa vuorokausi. Sieltä lähti joku patti. Joo. Mitäs muiden lauantaihin kuuluu? Kuuluuko mitään? Täällä tosiaan Savossa ilmat suosia. Tää mahtavin keli on täällä. Vähän musaa kuuntelemassa ja Nellemalla sitten kotiin grillin äärelle. Onnistuisinkohan minä sieltä tekemään live-lähetystä. Mkhäri kokkaa. Katsotaan nyt, tuleeko sieltä mitä. Ainakin varmaan videolle kuvaa. Mitä meinaan grillata? En ole ihan varma vielä. Ehkä vähän kasvispitoista varrasta. Sitten mulla on erännäköisiä ripsejä tulossa. Sitten on yhdeltä Rauno Viitasen videolta kopioitu grillausvideo. Siitä sitten lisää tuonempana. En tiedä ihan tarkkaan vielä. Katsotaan mitä tämä päivä tuo tullessa, mutta ainakin ripsiä ja jonkunnäköisiä vartaita. Sen semmoista lähtee grilliin tänään. Thank you.
ripsit on kyllä hyviä. Ei siinä mihinkään pääse, ne kun meillä oikein valmistaa silleen ajan kanssa, että se liha irtoaa kunnolla luista, niin se melkein sulaa suuhun kyllä sen jälkeen. Ja oikein oppinen marinointi on tietenkin kaiken A ja O. Itellä on kyllä valmiiksi marinoituja näitä Snellmanin mitään PP-kuuripsiä nyt olikaan, mutta mä otin niistä kyllä ylimääräisen marinoidin pois ja valelin vähän hunajaa siihen ja pippuria siihen pintaan. Ne on ollut eilistä asti mausulassa, niin katsotaan mitä niistä tänään saa aikaiseksi. Nyt meni vähän omaan makuun hempeeksi tää musiikki. Vähän menevämpää. Rytmiä olisi mukava saada. Veden lämpötila on niitä ja ihan uintilämpöistä vettä meillä on. Vähän on semmonen kuumottava ilma, että tekis mieltä vaikka pulahtaakin järveen, mutta enpä taida uskaltaa vielä. Katsotaan sitten heinäkuussa. Hyvä ääni tuolla laulajalla ainakin. Okei, hei, me otetaan yksi jibone teille. Tähän on aivan mahtavaa, että päästiin tänne tänään. Ja ihan loistavaa, että tässä blues-ritmin perinteessä mukaan. Loistavaa meno. Kiitos kaikille järjestäjille ja kaikille mukana olleille. Yes, hei, meidän tämän päivän vikan biisi on Gypsy Me. There's a gypsy in me that yearns to be free. Down the world, drowns and unseen. There's a love in all the life, no restraint and all the time. There's a gypsy in me, it's free and right the way. She really looked up like a woman that I said. Pani tuonne lavaa eteen. Nyt on tempo kohdalla. This is a
Kontrabassossa Jari Lehtonen, minä Sara Lii ja me olemme Sara Lii yhtyä. Meitä löytyy kultaviohallia, jos ei ole vielä kotona, olkaa hakemaan. Semmosta meillä on. Ihan minun on aika päätellä tätä live-lähetystä täältä tähän. Lähdetään tästä kohta kotigrillin äärelle. Tää lähtee ehtimään perhettä, minne ne karkas, kun käyn haahuun, että kameran kanssa, mutta hyvä. Ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin oikein hyvää kesää ja lauantaita kaikille. Palaillaan taas. Morjesta, moi. Se kuulosti kyllä niin maukkaalta.